mutta en mä ainakaan usko, että tulisi. Aleksi, mä menisin vaan rohkeasti Aleksi melkein yli siitä. Tai sit tälleen, Aleksi kattoo nyt vareja ja vittu yrittää hakea planttia vaan. Joo. Tuntuu, että ne kattoo vare 3. Rektit. Oi oikein laita. Oh yeah, Aleksi, oh yeah. On melkein. Varoit ei tuu blitzille. Bombs been planted. Vasen laita. Yeah, baby. Vika lumperi. Varepuoli. Aleksi, ihan rauha. Räätys menee pommina. Saattaa mennä muuten konteelta ruskea ylös. Mennään ihan loppuun, ei se vedä suoraan. Onko varma? No. Tulee kattoo, kato kaikki paikat. Niin vaisampaa näet. Ala liikkuu, kun sulla on matkaa kuitenkin. Ai se on siellä. Yeah! Go! Hyvä jättä. Aleksi otti tähän loppuun vittu sellaiset satanat. Se vittu varelaita oli kyllä aika tikki kyllä. Loppuu Aleksi ja Eikoksi, sit Aleksi Destroyers 3 luodelle. Mä en tiedä miten se kaveri. Nice work, Mä Ghost. makasin siinä polveen silleen, että olis voinut vaan bängää siinä. Mä luulen, että se oli niinku ampumassa mua. Mä lähdin Time's almost up. Onks pommi missä? Pommi. Pommi on tuossa mun ees. pommiluona joku. Kummatkin A. Smokes mennä. Tarvii aseen. Bombs been planted. Mä oon kaupassa. Mene, mä no niin. Hyi vittu, se on kaupassa sit. Kasar. Tätti. Mä menen sit longille. Kaikki on kuollut. Mitä vittu? Mä luulen, että olis henkistä Mä en nähnyt sitä. Excellent job, Eh. Ghost. Get ready for the next round. Ja kuka se neljännellä? En mä tiedä. Mitä vittu? En mä tiennyt, että siellä on vittu taissidaan. Pommiplanteri sain pois heti. Ai jaa, en mä huomannut. Se oli niinku... Mä en huomannut sen takia, kun mä sokesin itse tuon niin pahan. Destroy the objective. Ohjaaja. Bomb acquired. Haista vittu. Aleksi on vähän vaan lausi. osut nyt vittu. Vittu vituttaa tällainen homma. 2 bussilla. Pommil. Aleksi ilmeisesti. Pouch. Time's almost up. Hakee. Joo, ajota lisää vittu. Tuli mun siellä. SPD